Eli meidän kasvisproteiini on hernerouhetta, sitten härkäpapua, soijaa, tofua. Ja nyt on viimeisimpänä sitten kokeiltu Valion tuottamaa semmoista vegekuutioa. Eli se on nyt meillä työn alla sitten siitä uusi ohje. Me on poistettu riisi meidän ruokalistoilta varmaan 10 vuotta sitten ja korvattu se kotimaisella kauralla. Mutta kauran proteiinisisältö on myös hyvä, eli sitä on myös monissa kasvisruuissa. Ei ainoana proteiinin lähteenä, vaan niin kuin lisänä, että sitten voidaan jotain kalliimpaa kasvisproteiinia laittaa vähemmän, kun korvataan osa sillä kotimaisella kauralla. No meillähän on tosi monipuolisesti kaiken näköistä käytössä. Et tietysti viime vuosina, kun on tullut härkikset ja nyhtökaurat ja nämä niin kuin tosi prosessoidut, niin niitäkin ollaan kokeiltu. Mutta sitten kuorn on semmoinen, mikä on ollut jo pitkään. Ja siitä eri versioita fileenä, kuutiona, rouheena. Ja tietysti soija on sieltä niin kuin hyvin vanhaa perua. Yli parinkymmenen vuoden takaa soijarouheet ja soijasuikaleet, mutta ne ei niin kuin nykypäivänä ole enää kovin isossa kuvassa. Sitten on tietysti hernerouhetta ja tofua käytetään paljon. No seitania ollaan valmistettu itse, että kun meillä on aina ollut perinteinen joululounas, että sen joulukin kun tilalle on sitten kasvissyöli valmistettu seitania ja se on ollut kyllä tosi tykätty ja ollaan sitä niin isoja määriä tehty sitten etukäteen. Jos meillä lounaalla on joku vähäproteiininen kasvisruoka, vaikka sosekeitto, niin sen kanssa on aina tarjolla sitten raijuustoa tai tofua. Tofu meillä on ollut kuutioituna ja paistettuna, että se ei ole semmoista kylmää jääkaappitofua, vaan siitä on oikeasti tehty niin kuin maistuvaa. Ja no, pinaattikeiton kanssa tietysti klassikko keitetty kananmuna. Ja sitten jos on vaikka joku kastike tai vuokaruoka, mihin ei vaan saada järkevällä tavalla tarpeeksi sitä proteiinia, niin sitten me varmistetaan, että meillä on salaattipöydässä joko marinoituja papuja tai muuta, mistä saa sitten sen lisää proteiinin lautaselle ja maustepöydästä löytyy pähkinöitä ja siemiä. Kasviproteiinien hinnoissa on kyllä isoja eroja. Ja me ollaan tämä ristiriita nyt ratkaistu sitten sillä tavalla, että me tietysti käytetään monipuolisesti erilaisia kasviproteiinivaihtoehtoja. Linssit ja pavut on hinnaltaan edullisimpia raaka-aineita, mutta koska tosiaan ne ei kaikille sekkariokailijoille maistu niin kovin hyvin, niin niitä käytetään sitten osana siellä ruokalistoissa joissakin tuotteissa. Kappalemaiset tuotteet on hinnaltaan myös kalliita, mutta me tarjotaan niitä kerran viikossa ja tämä tarjoilun useus tulee sieltä meidän sopimuksesta asiakkaan kanssa. Eli asiakas on linjannut tänne kappalemaisia tuotteita kerran viikossa.